Lapsiystävällisyyden vahvistaminen on yksi Suomen UNICEFin päätehtäviä ja Suomen UNICEFilla on ollut 10 kuukautta kestänyt hanke mukana tässä LAPE-muutostyössä ja nyt me saamme kuulla siitä, mitä on lapsen oikeuksiin perustuva hallinto. Iira Custodio, kotimaan vaikuttamistyön asiantuntija Suomen UNICEFistä. Tervetuloa. Kiitos. Lupasin kertoa tänään siitä, että millaisia askeleita lapsiystävällisen maakunnan polulla on otettu tässä meidän 10 kuukauden hankkeessa ja millaisia askeleita sitten tarvitaan jatkossa. Meidän työ tässä hankkeessa perustuu tietysti YK:n lapsen oikeuksien sopimukseen ja siinä on keskitytty erityisesti sen yleisperiaatteisiin ja niihin huomautuksiin ja suosituksiin, joita YK:n lapsen oikeuksien komitea on Suomelle antanut. Sen lisäksi, että lapsen oikeuksien sopimuksessa listataan koko joukko erilaisia oikeuksia liittyen lasten terveyteen, koulutukseen, kasvuun ja perhesuhteisiin, niin otetaan kantaa myös siihen, että millainen hallinto, millaiset toimintatavat mahdollistaa sen, että lapsen oikeudet toteutuu jokaisen lapsen kohdalla. Puhutaan niin sanotuista yleisistä toimeenpanotoimista. Ja tässä 10 kuukauden lapsiystävällinen maakuntahankkeessa me on pohdittu sitä, että mitä se lapsen oikeuksien sopimuksen yleinen toimeenpano, lapsiystävällinen hallinto tarkoittaa erityisesti tässä maakuntauudistuksessa. Me on tarkasteltu sitä 5 eri näkökulman kautta. Ensin on tunnistettu, että maakuntastrategia on ikään kuin se peruskivi tai se pohja, jonka päälle kaikki rakennetaan. Maakuntastrategia on se väline, jonka kautta voidaan varmistaa, että tavoitteet on yhteiset ja eri toimijat eri puolilla, eri hallinnon tasoilla, eri sektoreilla toimii johdonmukaisesti samaan suuntaan. Sen lisäksi on tunnistettu 4 eri osa-aluetta. Lasten ja perheiden yhdenvertaisuus, koordinoitu johdonmukainen suunnittelu ja päätöksenteko, lasten, nuorten ja perheiden osallisuus sekä lapsiystävälliset oikeusturvakeinot. Ja nämä 4 käyn seuraavaksi hieman tarkemmin läpi. Kaiken suunnittelun lähtökohtana tulee olla lasten ja perheiden yhdenvertaisuus. Jotta me voidaan toimia yhdenvertaisuutta vahvistaen ja toisaalta syrjintää vastaan, meidän täytyy tietää, että millaisia lapsia ja perheitä alueella asuu ja miten he voivat. LAPE-hankkeessa on tehty valtavan hienoa työtä sen eteen, että me saadaan yhä tarkempaa tietoa eri lapsiryhmistä ja erilaisista perheistä. On valtavan tärkeää, että tieto siitä, että esimerkiksi kouluterveyskyselyn kautta saadaan nykyään paljon monipuolisempaa tietoa kuin aikaisemmin, että tämä tieto leviää. Kun käy kunnissa tai maakunnissa kouluttamassa, niin minulla on usein tapana kysyä, että kuinka moni on tutustunut kouluterveyskyselyn tuloksiin. Kaikki ei välttämättä siinä kohtaa vielä viittaa, mutta siinä kohtaa kun kerron, että nykyään sieltä saa tietoa myös lapsiryhmittäin ja kerron siitä esimerkkejä, niin moni alkaa kaivamaan puhelinta esiin ja alkaa googlaamaan, että mistä ne tulokset löytyy. Eli valtavan paljon on työtä vielä siinä, että me tehdään tunnetuksi kaikki tietomäärä, joka meillä on päätöksentueksi tällä hetkellä jo käytössä. Yhdenvertaisuuden kääntöpuolena on syrjimättömyys. Syrjimättömyyteen liittyy myös ne ennakkoluulot, joita lastensuojelun kokemusasiantuntijat aikaisemmin videolla kuvaili. Eli ei riitä, että me vaan pyritään toimimaan yhdenvertaisuutta vahvistaen, vaan meidän täytyy tunnistaa myös syrjintä. Meidän täytyy aktiivisesti toimia syrjintää ja syrjiviä asenteita vastaan. Ottaa tavoitteeksi lasten ja nuorten ja perheiden yhdenvertaisuus ja toiminnan suunnittelun lähtökohdaksi moninaisuus. Lähtökohdaksi se, että lapsia ja perheitä on monenlaisia ja meidän täytyy löytää keinot heidän jokaisen oikeuksien toteutumiseen. Toinen näkökulma on koordinoitu kokonaisuuden johtaminen. Lapsen oikeuksien sopimus on niin laaja kokonaisuus, että mikään toimiala tai sektori tai hallinnon taso ei voi siitä vastata yksin. Mutta toisaalta se, että se on ikään kuin jokaisen vastuu, niin ei saa tarkoittaa myöskään sitä, että se ei viime kädessä ole kenenkään vastuu tai että kukaan ei tarkastele kokonaisuutta. Sen takia on tärkeää, että meillä on erilaisia toimintatapoja, joilla me vahvistetaan, että yhteisiä tavoitteita edistetään johdonmukaisesti eri sektoreilla ja eri hallinnon tasoilla. Tähän otettiin kantaa muun muassa keväällä julkaistussa yhdyspintaraportissa,
Eli sieltä tuttuja keinoja on myöskin tähän meidän lapsiystävällisen maakunnan ohjeistukseen poimittu. Lapsivaikutusten arviointia, LAPE-työryhmiä, lapsibudjetointia ja niin poispäin. Paneelissa varmaan tulee hetken päästä lisää konkreettisia esimerkkejä siitä, että miten lapsivaikutusten arviointia ja tätä kokonaiskoordinaatiota on edistetty. Kolmas periaate on lasten ja perheiden osallisuus. Tätä on tarkasteltu kahdesta näkökulmasta. Toisaalta tunnistettu, että lapset on kansalaisia, lapset on maakunnan asukkaita, mutta sitten lapset on myöskin erilaisten palveluiden käyttäjiä. Ja lapsilla tulee olla oikeus osallistua sekä asukkaina että niiden palvelujen käyttäjinä ja kehittäjinä, joissa he ovat mukana. Vuokko Niiränen toi omassa puheenvuorossaan erinomaisesti esiin sen, että ei riitä, että me luodaan ainoastaan kanavia osallistumiselle ja vaikuttamiselle. Meidän täytyy luoda myös edellytyksiä. Meidän täytyy varmistaa, että jokaisella lapsella ja nuorella on tiedot, taidot ja myös innostus osallistua ja vaikuttaa. Osallisuus ja yhdenvertaisuus liittyy voimakkaasti toisiinsa. Se, että me tunnistetaan, että tiettyjä palveluja tulee kehittää ensisijaisesti niiden lasten ja nuorten kanssa, jotka näitä palveluita käyttää, niin kuin vaikka lastensuojeluasiakkaana olevien nuorten kanssa, niin on tärkeää tunnistaa, että näillä nuorilla on myös ihan sama oikeus kuin kaikilla muillakin osallistua myös asukkaina. Eli ei niin, että heitä kuullaan ainoastaan omissa asioissaan, vaan myös sitten niissä kaikkia nuoria koskevissa asioissa. Neljäntenä otsikkona meillä on lasten ja nuorten oikeusturva. Lasten ja nuorten oikeusturvaan liittyy sekä se, että lapset ja nuoret itse tuntee omat oikeutensa, mutta myös se, että aikuiset tuntee ne. Lapset usein tarvitsevat aikuisten apua omien oikeuksiensa toteutumiseen ja varsinkin niiden puolustamiseen siinä vaiheessa, jos jokin on mennyt vikaan. Mutta tärkeää on tunnistaa myös se, että lasten kannalta paras oikeusturva on ennakollista oikeusturvaa. Paras oikeusturva on sitä, että lasten ja nuorten palvelut toimii jo silloin, kun lapset ja nuoret niitä tarvitsee, eikä tarvitse lähteä jälkeenpäin korjaamaan tai oikeudesta ratkaisuja hakemaan. Lasten ja nuorten oikeusturvan näkökulmasta on ensiarvoisen tärkeää, että lapsen oikeuksien sopimuksen velvoittavuus ymmärretään. Eli se, että me kehitetään lapsiystävällistä hallintoa, lapsiystävällisiä toimintatapoja, ei saa olla pelkästään pienen kiinnostuneiden joukon kehittämistyötä. Lapsen oikeuksien sopimus velvoittaa meitä kaikkia. Meidän täytyy tiedottaa siitä, että miten lapsen oikeuksien sopimus Suomea velvoittaa. Meidän täytyy lisätä ymmärrystä siitä, mitä lapsen oikeudet käytännössä tarkoittaa. Mä oon nostanut tähän yhden esimerkin siitä, että miten on tulkittu lapsen oikeutta omassa asiassaan. Lapsen oikeutta tulla kuulluksi ja saada tietoa hänelle ymmärrettävällä tavalla. Eli tässä on alemman oikeusasteen päätös, jota sitten korkein hallinto-oikeus on myöhemmin korjannut siltä osin, että lapsen olisi pitänyt saada suullinen käsittely, jossa hän olisi saanut omasta asiastaan keskustella. Näin siis siitä huolimatta, että korkeimmalla hallinto-oikeudella ei ollut huomautettavaa siihen itse päätöksen sisältöön. Miten sitten näissä asioissa päästään eteenpäin? Viime viikolla Hämeenlinnassa ääniseminaarissa mietittiin, että onko ollut jotain, mikä tässä LAPE-työssä, lapsiystävällinen maakuntatyössä on yllättänyt. Ja mä silloin pohdin, että ei niinkään ehkä yllättänyt, mutta jatkuvasti mielessä on se asia, että miten moninaisia maakuntia Suomessa on, miten maakunnat on keskenään erilaisia. Löytyy valtavasti erilaisia tapoja ratkaista asioita, erilaisia tapoja toimia hyvin. Aina ei välttämättä ole yhtä yksittäistä ratkaisua, joka toimii kaikilla. Mutta toisaalta on valtavan tärkeää varmistaa, että se moninaisuus ei muutu käytännössä eriarvoisuudeksi siihen, että jossain lapsen oikeudet toteutuu paremmin kuin toisaalla. Jotta sitten päästään miettimään, että mitä lapsen oikeudet ja lapsen oikeusperustainen hallinto tarkoittaa missäkin maakunnassa, niin on ensin tunnistettava, että mikä jo toimii, millaisia yhteistyörakenteita on, millaisia toimijoita lasten ja nuorten ja perheiden palveluiden ympärillä on, mikä on hyvää ja minkä päälle voidaan rakentaa.
On tärkeää tunnistaa lasten ja perheiden moninaisuus. Millaisia lapsia ja perheitä maakunnan alueella asuu ja miten he voivat. Sen jälkeen täytyy sitten tarkastella, että minkä toimintatavoissa pitää muuttua, jotta voidaan varmistaa, että ihan jokaisen lapsen ja perheen oikeudet toteutuu. Ja sen jälkeen kääriä hihat ja ryhtyä työhön. Ja tässä työssä myöskin UNICEF sitten haluaa tämän ohjeistuksen myötä olla tukena. Kiitos. Kiitos Iira. Kiitos tosi paljon. Ja nyt saadaan kommentaattoreiksi tänne kaksi Lapen nuorisoagenttia, Oliver Pietilä ja Eemeli Valli Keski-Pohjanmaalta. Tulkaas tänne. Annetaan heille aplodit, eikö totta? Täällä on jo lämmin nyt tänne, uskaltaa tulla tänne eteen, vaan että sairastuttaa ketään. Terve. Haluatteko heti aloittaa ja sanoa teidän kommentit vai jutskaillaan? Kertokaa vaikka aluksi pari sanaa itsestänne, että missä, miten te olette olleet mukana ja mitä te teette tällä hetkellä? Joo, tosiaan mä oon Oliver Pietilä ja mä oon 18-vuotias nuori mies tuolta Keski-Pohjanmaalta. Ja me toimitaan Emelin kanssa meidän Keski-Pohjanmaan LAPE-hankkeessa nuorisoagentteina, eli me ollaan oltu mukana esimerkiksi tätä toteuttamassa just tätä äsken puhuttuakin nuorten kuulemista ja osallistamista, ja Emelikin saa sanoa jotain tähän väliin. Joo, terve vaan, mä oon Emeli Valli, ja olisikohan tämä hyvä. Joo, se mitä Oliver sanoi, ja tosiaan nuorisoagenttina ollaan tässä nyt pari vuotta oltu, tai no nuorisoagentteina vasta varmaan puoli vuotta, että se nimi on vähän vaihdellut aina silloin fiiliksen mukaan. Joo, mä myönnän, että me ollaan tultu vähän sillä puskista, että me ei ole saatu kysymyksiä. Joo, ei mitään, ei mitään. Vähän vedetään sillä improna. Niin, vedetäänkin. Se on jännittävämpää silleen. Ei kannata, tässä ystävien edessä ollaan näin. No mikä teillä on päällimmäisenä mielessä tästä? Mielellään aloittaisin siitä, että ehditään kuulla teitä, että Mikä teitä itseänne on esimerkiksi motivoinut olemaan mukana? Mihin olette halunnut vaikuttaa itse? Joo. Ehkä itselle se kaikista tärkeä asia on ollut se, että on saanut oikeasti nähdä sen, että erilaisia nuorisoryhmiä meilläkin Keski-Pohjanmaan alueelta löytyy, että miten me saataisiin mahdollisimman monen niistä ryhmistä ääni oikeasti kuulumaan sinne, että sitten oikeasti ne palvelut vastaisi sitä, mikä on oikeasti se palvelun tarve. Ja se on semmoinen asia, mikä on itseä motivoinut ainakin aika paljon, että on saatu oikeasti asioita eteenpäin siihen malliin, että ne olisi yhä lähempänä oikeasti niitä nuorten tarpeita siellä maakunnassa. Kerro, minkälaisia ryhmiä siellä on nuorista? No, meillä on Keski-Pohjanmaan pieni, mutta kovin kompakti, mutta siellä on kuitenkin iso ero. Meillä on siellä kielivähemmistö löytyy, suomenruotsalaiset, sitten meillä löytyy maahanmuuttajataustaisia nuoria, sitten meillä on ihan Kokkolan kaupunkialueelta, mutta sitten pitää muistaa, että me ollaan sitten semipitkästi mennään sisämaahan, että siellä on sitten perho jopa melkein 100 kilometrin päässä, missä on sitten aika erilaiset vaatimukset ja niillä nuorilla siellä. Että monenkaltaisia. No mitä onko päättäjät kuullut teitä? Miten te olette lähestynyt heitä, että kuka on tavallaan, kenen käsissä on ollut aloite tässä osallistumisessa? Mehän ollaan koitettu olla yhteyksissä ihan niin kuin joka tason päättäjiin, että me ollaan esimerkiksi käyty kiertämässä varmaan nyt kaikki kunnanvaltuustot ja ollaan käyty esittelemässä LAPEa siellä, juttelemassa heille. Ja sitten on ollut erilaisia työryhmiä, missä ollaan oltu mukana ja maakunnallinen nyt viimeisin, mikä järjestettiin, niin oli tämä maakunnallinen nuoret ja päättäjät kohtaaminen, missä kerättiin joka kunnasta nuoria, yleensä nuorisovaltuustosta aktiivisia, ja sitten koitettiin saada joka kunnasta päättäjiä edustamaan sinne, ja sitten juteltiin niin kuin ryhmässä siellä ja jaettiin ajatuksia, ja se oli kyllä ihan positiivinen juttu, että meillä on siellä sitä toteutettu niin kuin kunnallisella tasolla tosi paljon, Kokkolassa jo useamman vuoden, ja on todettu se toimivaksi, ja nyt sitten vähän niin kuin laajennettiin se maakunnan tasolle, ja se oli ihan hyvä näin ensimmäiseksi kerraksi, ehkä vähän enemmän päättäjiä, jos toivottu, mutta ihan positiivinen yleisesti kyllä olisi tapahtunut. Mitäs,
Niin, no mä jos saan jatkaa tuohon, niin tämä, siinä ehkä se kaikista hienoin asia, mikä tästä meidän tätä nuoret ja maakuntapäättäjät tätä tapaamisesta tuli, niin oli se, että me sovittiin heti siinä, että tästä tulee niin kuin uusi toimintakulttuuri, osa uutta toimintakulttuuria. Tämä tulee jatkuu joka vuosi, vähintään kerran vuodessa nyt jatkossa. Että nyt saatiin oikeasti uusi nuorten osallistumis- ja kuulemisrakenne, joka on oikeasti nyt niin kuin osana sitä niin kuin maakunnan organisaatiota periaatteessa. Niin se on mun mielestä tosi hieno juttu. Ja kerro vielä, että miten se varmistetaan, että se säilyy vuosi vuodelta? No, totta kai se on tahdosta kiinni, mutta kyllä meillä on Keski-Pohjanmaalla yleensä semmoinen tapa, että jos jotain yhdessä sovitahan, niin sitten se kanssa pitää, että tämä, ei me lähdetä siitä sitten luistamaan mihinkään no niin, suuntaan. Aivan ihanaa. Ihanalta kuulostaa. No tässä on puhuttu, nyt kuultiin pari, tai just puheenvuoro, lapsiystävällinen maakunta ja lapsiystävällisyyden vahvistaminen, Mitä te tekisitte, että tämä tapahtuisi? Oli sitten kysymyksessä Keski-Pohjanmaa tai joku muu maakunta? Lapsiystävällinen maakunta. Joo. Mitä se tarkoittaa ja mitä siihen kuuluisi? Lapsiystävälliseen maakuntaan. No, itse ainakin pyrin aina tuomaan niin sitä esiin, että niin muistaa aina ottaa nuoret mukaan ja kuunnella nuoria. Että siinäkin, kun täällä nyt ollaan, puhutaan nuorten asioista, niin on nyt ihan positiivista, että viime vuoteen verrattuna niin täällä on nyt meidän lisäksi toinenkin nuori. Tuplattu. Hienosti on. Vuodessa on kehitytty, että ei ole pelkästään Keski-Pohjanmaalta. Mutta siis pointtina se, että aina kun puhutaan nuorten asioista, niin pyrittäisiin aina ottamaan mukaan nuoria ja lapsia. Vielä painotettuna eri lapset ja nuoret, että jos vaikka laissa alle 18-vuotias olisi niin lapsi, niin silti 4-vuotias on hyvin erilainen kuin 17-vuotias. Ja sitä ei voi oikein kiistää, niin sen takia on niin hyvä, että vähän joka ikäryhmästä löytyy aina edustusta. Ja sano vielä yksi konsti semmoinen, ihan kysyn, että mikä on se paras tapa ottaa huomioon? No, järjestetään sellaisia kuulemistilaisuuksia, jossa tehdään pienemmissä ryhmissä. Kyllä mä sen ymmärrän, että ei tällaiseen niin kuin tapahtumaan kovin helposti saa houkuteltua nuoria. Jotenkin siellä meidät on onnistunut tänne saamaan, mutta että kyllä mä niin kuin ymmärrän, että ei tämmöiseen niin kuin kovin helposti lähde nuoret. Että ehkä jos tämä jakaisi niin kuin vaikka 5 tai jopa 10 eri ryhmää ja puhuttaisiin samat asiat, mutta vaan ryhmissä sisäisesti, niin se olisi ehkä semmoinen helpompi. Nuoretkin pystyisivät kertomaan asiansa ja tulisi mieluusti varmasti mukaan. Sanottu. Joo, mä jatkaisin ehkä siitä, että se kaikki lähtee siitä asenteesta. Se lähtee siitä, että minkälainen asenne on oikeasti siellä tätä palveluita toteuttavalla taholla tai siellä päättäjien taholla nuoria ja lapsia kohtaan. Onko se oikeasti semmoinen niin kuin ilmapiiri, että sinne on helppo tulla? Ja mä oon aina sanonut sitä kanssa, että aina ajatellaan näitä, vähän niin kuin Emilikin tuossa sanoi jo, mutta miettikää sitä, kummin päin se on helpompi tulla, onko sen aikuisen helpompi mennä sinne lasten tuttuun ympäristöön ja rakenteisiin, vai että se lapsi otetaan tänne vaikka tai johonkin kaupunginvaltuuston kokoukseen pönttöhön silleen, että kerropa meille nyt, miten tuo päiväkodin pihakoivu pitäisi kaata. Niin, mutta ymmärrätte varmastikin pointin, että tämä meillä, no nykyään itsekin aikuisena, niin meillä on paljon helpompi mennä niiden lasten rakenteisiin kuin niiden lasten meidän rakenteisiin. Ja se on semmoinen asia, mikä pitäisi aina muistaa tässä. No, niin. Pari kysymystä ihan. Ehkä pari kysymystä vielä. Mä katson täältä, onko joku muu kysynyt jotakin, mutta ei. Mutta, ja saatte ihan sanoa, mikä tulee, ei mitään paineita niin kuin tästä, että mikä tulee mieleen, mutta että mitä te muuttasitte? Missä? No tässä teemassa, mistä nyt jutellaan. Tässä, mutta sitten siinä, että miten nuoria lapsia kuullaan tai miten päätöksentekijät ottaa huomioon tai ylipäätänsä kunnan koneistoissa, kouluissa. Siinä, tässä tematiikassa. Joo, no mä ehkä ottaisin siihen tämmöisen näkökannan, että meidän pitää muistaa niitäkin nuoria, jotka ei ole tuomassa sitä omaa ääntänsä niin kuin esille.
se on semmoinen, mihin meidän pitäisi yhä enemmän panostaa. Että kyllä meitä löytyy aina meitä äänekkäitä, jotka huutaa joka väliin omat mielipiteensä, vaikka ei kysytäkään. Niin, mutta sitten ne, joilta ei oikeasti, jotka ei tuo sitä omaa tätä näkemystä, jotka ei välttämättä tule kertomaan, hei mun mielestä tämä pitäisi tehdä näin, niin miten me saadaan oikeasti kuultua ne nuoret ja ne lapset? Se on mun mielestä semmoinen asia, mihin tälläkin porukalla vaaditaan paljon panostamista. Hyvin sanottu. Joo, no justiinsa tuo, että tämähän on todella äärimmille vedettyä edustuksellista hommaa tämä meidän vaikuttaminen, että me tuo nuorten ääntä tänne teidän esille, mutta mä toivoisin, että mahdollisimman moni maakunta ottaisi koppia tuosta, mikä meillä Keski-Pohjanmaalla on, ja kunnat tästä, että tavataan päättäjät ja nuoret yhdessä, ja ehkä vielä useamminkin kuin kerran vuodessa. Et nyt itse asiassa meillä, kun oli se maakunnallinen nuoret ja päättäjät, niin me sovittiin jo, että ensi vuoden alussa niin pidetään semmoinen uusi palaveri, missä käydään vähän läpi, että onko jotain asioita saatu tehtyä. Yksi, mikä siellä sovittiin, että perustetaan maakunnallinen nuorisovaltuusto ensi vuonna, tuli maakuntauudistusta tai ei, joo, niin katsotaan nyt sitten, että onnistuuko se. Mutta tämmöistä tosi konkreettista ja semmoista tavataan niitä nuoria pienissä porukoissa ei aina odoteta sitä, että ne tulee sanomaan se mielipiteen, koska se on tosi, tosi vaikeaa, jos ei ole kokemusta tämmöisestä. Meille tämä nyt on suht helppoa jo, mutta sanotaan vuosi pari sitten, niin olisi ollut tosi iso kynnys lähteä tänne kertomaan näitä asioita. No, mä olin täällä 13 kuukautta sitten tuossa. 2 vuotta. No niin. Ehkä te olette esimerkkejä niille seuraaville, jotka siellä kasvaa, jotka jatkaa tätä työtä. Mutta mä haluaisin kysyä vielä teiltä, että tässä jo vähän kuultiinkin, että mitä isoa on tapahtumassa seuraavaksi, mutta entä teidän itsenne kohdalla, että miten te aiotte jatkaa tämän kanssa työtä? No, tätä ensinnäkin näin, että meillä saatiin iloisia uutisia, että nämä muutosagentithan jatkaa ensi vuoden ajan vielä työtänsä, niin Keski-Pohjanmaalla meidän muutosagenttimme teki tällaisen päätöksen, että myös nuorisoagentit jatkaa työtänsä ensi vuoden ajan. Ei joudu vielä siirtyä eteenpäin, että sitä pitää sitten katsoa, miten kurkkusalaatit päällä ehtii näitä tehdä, mutta tätä toivottavasti aika hyvin. Niin, joo, että tosiaan tässä vielä pyöritään jonkin aikaa mukana, mutta varmasti meidän on helppo sitten tulevina päättäjinä viedä tätä asiaa sitten eteenpäin. Just niin. Muistetaan tuoda se nuorten ajatuskin mukaan ihan vaikka edustettaisikin jo niitä ukkoja, mutta se, että ei unoheta, toivottavasti ei unoheta niitä nuoria sitten tulevaisuudessakaan, että nyt kun on niin paljon näistä asioista puhuttu, niin olisi kyllä tosi outoa. Mutta se justiinsa, että sitten kun ollaan joskus jossakin päättävässä elimessä toivottavasti, niin sitten otetaan nuoret sinne ihan oma-aloitteisesti mukaan. Just niin. Joo. Ehkä se on yksi hyvä tapa kans nuorille, jos he äänestää nuoria. Kyllä. Niin, just niin. Hei, hyvää jatkoa teille ja kiitos. Ja ehkä tällä lavalla vielä nähdään. Kiitoksia. Kiitos paljon. Kiitos. Joo, olipa hyviä ajatuksia. Pistetään kaikki nämä Oliverin ja Eemelin mainitsemat asiat korvan taakse. Mutta sitten me jatketaan tässä lapsiystävällinen maakunta -teemaa ja otetaan tänne 2 maakuntaa esille. Tämä ei ole mikään kilpailu, että olisi joukkue se ja joukkue tämä, vaan nyt saadaan kuulla lisää esimerkkejä töistä. Ja mä pyytäisin ystävällisesti kaikki nämä asiantuntijat tänne tähän keskusteluun yksi kerrallaan paikalle. Ensimmäisenä Hilkka Kemppi, LAPE-asiantuntija. Tervetuloa tänne. Ja sitten Timo Ahvo, sivistystoimenjohtaja Orimattilan kaupunki. Ja lisää vielä Päijät-Hämeestä Soile Sauranen, HR-asiantuntija Päijät-Hämeen hyvinvointiyhtymä. Tervetuloa. Moikka teille kaikille. Hei, tulkaa vaikka jotenkin, jos seistään tässä, niin
voitte olla vaikka tällä puolella. Tervetuloa tänne näin. Meitä on niin monta. Sitten pyydetään myös Etelä-Pohjanmaalta 3 edustajaa paikalle. Päivi Saukko, sote-koordinaattori. Onko Päivi matkalla tänne? Sieltä hän tulee. Tervetuloa. Auli Romppainen, LAPE-hanketyöntekijä. Ja Eija Ala-Toppari Peltola, muutosagentti, yhtenevät toimintamallit, yhteneväinen työ. Tervetuloa. No niin, hyvä. Otetaanko ensimmäisenä vaikka, mä voisin ensinnäkin vaikka luovuttaa tämän mikrofonini. Otetaan vaikka siitä ja meillä on ehkä lisääkin näitä kapulamikkejä, voitaisiin ottaa toinenkin tänne, niin ei tarvitse aina kierrättää, vaikka molemmilla maakunnalla olisi oma kapula. Annatko sinä vaikka niille? Ja aloitetaan vaikka ensin, kaikkia tietysti kiinnostaa just, että missä saveissa teidän kädet on nyt ollut tässä oikein työssä. Jos te kerrotte lyhyesti niin kuin oman työnne näkökulmasta, mitä te olette tehneet. Jos vaikka Hilkalta voisin kysyä ensimmäisenä, tiedolla ja lapsen oikeuksilla eteenpäin on tämmöinen teema, niin miten se tieto ja lapsen oikeudet ovat auttaneet eteenpäin? No kiitoksia ensinnäkin, mahtavia puheenvuoroja tänään tullut, terveisiä Vellamon maakunnasta. Me ollaan ehkä vähän niin kuin pohdittukin, että mitä se on se lapsiystävällinen hallinto, mitä Custodio Ira tuossa meille avasi. Ja lähdettiin liikenteeseen tilanteesta, että se tuntui vähän kaukaiselta, että hallinnossa ei ole lapsia ja lapset harvoin kokevat hallintoa omakseen. Mutta lähdettiin kuitenkin liikenteeseen. Meillä on maakunnassa oli kova tahtotila tehdä tämmöistä ennakoivaa työtä. Sen lisäksi oli kova tahtotila käsitellä tietoa. Ymmärrettiin, että sitä on paljon, mutta se on hyvin siiloutunutta. Ja sitten meillä oli tahtotila myös, tai ymmärrys siitä, että me emme selviä mikään kunta yksin, vaan että tarvii tehdä yhteistyötä, kun on näinkin kompakti kuin 10 kunnan maakunta. Ja en kerro kaikkea, mitä välillä tapahtui tässä muutamassa minuutissa, mutta yhteiskehittämisen metodeilla lähdettiin liikenteeseen, muun muassa tämmöisen kiihdyttämön kautta, ja on yhdessä pohdittu sitä, että mitä se lapsiystävällinen hallinto sitten tarkoittaa. Ja ilokseni tänään painoin enteriä ja lähti graafikolle semmoinen julkaisu, johon on koottu lapsiystävällisen hallinnon toimintatapoja Päijät-Hämeessä. Ehkä vähän avatakseni, niin siinä on muun muassa tiedolla johtamista lasten ja perheiden palvelussa. Mm-hmm. Sitten on nähty tämmöistä jatkuvaa osallisuusprojektia. Sitten meillä on budjettianalyysiä, eli rahavirtojen avaamista lasten näkökulmasta, työkaluja tiedon hankintaan ja sitten ennakkovaikutusten arviointiin tekemiseen. Ja ehkä näistä yhteenvetona niin yksikään raportti ei tuota mitään muutosta. Et se on varmasti tässä Suomen maassa jo monta kertaa todettu. Ja ehkä painottaisin enemmänkin niitä 150 ihmistä, jotka ovat olleet mukana meidän kompaktin kokoisessa maakunnassa tekemässä ja nyt ymmärtävät lapsen oikeudet ja tietävät, mitä on syrjimättömyysperiaate ja lapsen edun ensisijaisuus ja muut tärkeät periaatteet. Tai sitten esimerkiksi sitä palvelukarttaa, joka Heinolan kunnasta lähti nyt asiakasohjauksen tueksi ja on sitten hyvänä työkaluna lapsiperheille, kun he miettivät, että mihin sitä menisi ja mitä apua ja perustukea tarvitsisi. Tai sitten esimerkiksi maakunnallinen lasten nuorten hyvinvointisuunnitelma, jossa on harjoiteltu tämmöistä laajamittaista yhteistyötä. Siitä varmaan Timo voi vielä vähän enemmän avata. Moni paljon on tehty ja kohta jutellaan kanssa. Muutkin saa sitten kommentoida, miltä kaikki kuulostaa. Mutta tosiaan Timo Orimattilan sivistystoimen johtaja, niin sote-yhteistyö sujuvaksi on ollut tavoitteena siellä. Miten se on tehty? Miten on saatu sivistys ja soten yhteistyö teillä sujuvaksi? Kiitos. Eli käytännössä se on tehty niin, että me tehtiin sivistystoimen ohjausryhmässä Päijät-Hämeessä on tämmöinen sopimuspohjainen sivistystoimen yhteistyö, niin päätös, että me lähdetään tähän LAPE-kehittämistyöhön mukaan. Ja nimenomaan aktiivisella otteella, eli me nähdään, että se on niin kuin meidän onnistumisen edellytys. Mm-hmm.
Ja miksi me tehtiin... te näette sen? Mua kiinnostaa. Miksi te näette sen, että se on onnistumisen edellytys? No siellä ihan arkipäivässä, jos me ajatellaan varhaiskasvatusta ja peruskoulua ja toisen asteen koulutusta, niin kaikki ne meidän läheisimmät yhteistyökumppanit palurakenteessa on sieltä sosiaali- ja terveyspuolelta. Ja nimenomaan lasten ja nuorten niin kuin näkökulmasta niin ne palvelut pitäisi olla mahdollisimman lähellä ja ne pitäisi olla mahdollisimman saavutettavissa siinä arkipäivässä. Eli nämä kokemusasiantuntijat, nämä nuorisoagentit sanoivat juuri sen, että niihin lapsen rakenteisiin pitäisi nämä palvelut saada mahdollisimman paljon integroitua. Ja nimenomaan sitten, kun me lähdettiin katsomaan tätä näin, niin meidän strateginen tavoite oli se, että me saadaan koko maakuntaan tämä lapsiystävällinen ajattelu, eli päätöksentekoon. Eli se on vielä kesken. Kuntapäättäjiä pitää aika paljon kouluttaa, että he ymmärtää, että mitä se tarkoittaa. Mutta me ajateltiin sitä sillä tavalla, että me lähdetään niin kuin konkreettisesti. Hilkka kuvasi niitä asioita, mitä me ollaan tehty. Eli me tahdottiin konkretisoida niitä työkaluja niin, että niistä tulee tuloksia. Että me pystytään niistä kertomaan laajasti ihmisille, meidän työntekijöille, plus sitten meidän päättäjille, että mitä tämä käytännössä tarkoittaa. Että ei tässä ole mitään sen kummoisempaa. Kuntalaki velvoittaa itse asiassa meidät siihen. Myöskin tämä lasten oikeusten sopimus velvoittaa meidät tähän näin. Me ei tehdä mitään muuta kuin sitä meidän perustyötä. Ja sitten jos mä ajattelen sitä, niin me pyrittiin myöskin meidän rakenteita integroimaan, siis olemassa olevia rakenteita, jotka ei ole siellä sote-puolella, vaan on meidän puolella, että me saadaan sitä yhteistä tekemisen pintaa mahdollisimman paljon sinne sote- ja terveyspalveluihin. Ja sitten meillä oli myöskin se, mikä ehkä tässä niin kuin joissakin maakunnissa on nyt samalla tavalla tapahtunut kuin meillä, että tuli maakunnallinen hyvinvointikuntayhtymä. Eli ne palvelut järjestettiin uudelleen, jolloin me oltiin uudessa tilanteessa ja meidän pitää niin kuin luoda uudelleen yhteistyösuhde sinne kuntayhtymään päin. Ja tämä me nähtiin niin kuin vaikuttamisen paikkana, että mitä enemmän me tehdään työtä sinne hyvinvointikuntayhtymään päin, niin sen paremmin me onnistutaan siinä omassa palvelussaan. Ja mä näkisin sillä tavalla, että meidän tehtävä on nimenomaan niin kuin turvata siellä sekä sen lapsen arkipäivää ja sitten myöskin niin auttaa niitä perheitä eteenpäin. Eli tämä ei ole pelkästään niin kuin lasten asia, vaan tämä on myöskin perheiden asia. Ja sitten se, mikä ehkä siellä sosiaali- ja terveyspuolella niin, puuttuu verrattuna meihin, me ollaan koko ajan niiden lasten ja nuorten kanssa tekemisissä. Mm. Eli ne on meidän arkipäivässä mukana siinä palvelutuotannossa. Ja me tahdotaan, että myöskin ne sosiaali- ja terveyspalvelut on samantyyppisesti, että ne on arkipäiväpalveluita, eikä ne ole tällaisia erikoispalveluita. Ja sitten yksi semmoinen iso tavoite, mitä täällä on puhuttu tänä päivänä, niin on nämä erityispalveluiden integraatio paremmin, että se toimii sinne lapsen arkeen. Ei niin, että se on erillinen palvelukokonaisuus, vaan se on osa sitä palveluvalikoimaa. Kiitos, Timo. No sitten Soile Sauranen, HR-asiantuntija juurikin hyvinvointiyhtymästä Päijät-Hämeestä, niin mitä sinä lisäisit? Mitä? Kiitos. Olen täällä meidän Päijät-Hämeen 7000 hengen työnantajan HR:n edustajana kertomassa, mitä meillä työnantajana niin ajatellaan näistä perheystävällisistä asioista. Ja me tehtiin keväällä kysely meidän henkilöstölle Väestöliiton tuella näistä perheystävällisistä asioista ja saatiin paljon vastauksia ja tehtiin yhdessä sitten henkilöstön ja esimiesten kanssa niin työryhmissä erilaisia mietintöjä ja mietittiin, että miten me voidaan työnantajana tukea perheitä ja myös lapsettomia perheitä ja lapsellisia perheitä, että kaikkia muotoja meillä sitten otettiin siihen kehittämistyöhön mukaan ja meillä nyt sitten vuoden alusta tulee ensi vuonna sitten voimaan uusia ohjeistuksia ja henkilöstöetuuksia nyt sitten koskien perheitä ja perheystävällisyyttä. Et esimerkiksi jos lapsi sairastuu, niin alle 12-vuotias lapselle voi vanhempi tilata hoitajan kotiin, jos on sellainen työtilanne, ettei nyt itse voi jäädä sen lapsen kanssa kotiin. Toki voi jäädä, jos edelleen niin haluaa, ei ole mitenkään pakko, että se on täysin vapaaehtoinen. Ja sitten me lähdettiin myös siitä, että meillä on paljon teinien vanhempia, joilla on tällaisia tilanteita, että saattaa joskus tarvita sit palkallista vapaapäivää. Naisvaltainen ala, pienipalkkainen ala, niin ei voi palkattomia vapaapäiviä aina ottaa tai vuosilomia käyttää, jos tulee joku äkillinen kriisi, että teini tarvitsee tukea. Niitäkin tilanteita varmasti jokainen tunnistaa.
perheistään. Ja sitten me ollaan panostettu etätyöohjeeseen, että meillä kannustetaan niitä, joiden tehtäviin voi mahdollistaa etätyötä, niin pitämään etäpäiviä. Se liittyy myös meidän kunnossa kaiken ikähankkeeseen ja sitten tällaiseen hyvinvointi- ja työmatkalle-hankkeeseen, että pyrittäisiin siihen, että niitä turhia automatkoja vältettäisiin. Ja sitten myös se, onhan se kivempi, kun se vanhempi on siellä kotona tekemässä töitä, tai en tiedä, onko se vanhemmasta kivempi, jos ne lapset on siellä sitten kotona, mutta siis erilaisia vaihtoehtoja, joustoja työaikoihin, liukumia. Ja sanon vielä se, että ihan lyhyesti, että miksi tämä on katsottu niin kuin vaivan arvoiseksi? No, koska meillä kaikilla on perhe. Mm. Mutta kaikkihan ei, yritykset Suomessa eikä julkinenkaan taho aina ymmärrä tätä. Niin miksi te olette nähneet, että teidän kannattaa tehdä tämä? No meillä yhtymässä, me ollaan iso työnantaja, me nähdään, että se pitkällä tähtäimellä on tosi kannattava vaihtoehto ja ei sitä tänä päivänä enää tehdä töitä vaan 8-4, vaan joustoja on puoli ja toisiin tarvitaan ja joskus itsekin lauantaisin töitä tehneenä, kun en viikolla ole pystynyt, niin musta se on ihan hyvä vaihtoehto. Ja mäkin kysyn tämän siksi, koska tämä on jotenkin kuulostaa niin selviöltä ja aivan uskomattoman hienoja juttuja, mutta sitten se on myös joillakin aloilla ihan kysymysmerkki. Mutta hei, mennäänkö sitten toiseen maakuntaan, hypätään. Olisi mukavaa kuulla sitten Etelä-Pohjanmaalta, komiasta maakunnasta, eikö totta? Päivi Saukko, kysyisin ekana sinulta. Kohti lapsiystävällistä maakuntaa sote-valmistelun näkökulmasta, niin mitä on tehty? No meillä on tietysti LAPE ollut mukana tiiviisti tässä sote- ja maakuntavalmistelussa. Ja LAPEn kautta ja LAPEn avulla on edistetty ja tehty todeksi monia asioita jo nyt. Ehkä tässä taustaksi se sanottakoon, että meillä Etelä-Pohjanmaalla ei ole tällaista kuntayhtymämallia, vaan meillä on yhteistoiminta-alueita, kuntia, jotka toimivat itsenäisesti. Ja senkin takia on ollut tosi tärkeää, että LAPE on ollut ikään kuin se liima, tai joku mainitsi muistaakseni täällä semmoisen sanan kuin kehys, raami, jonka avulla on voitu yhtenäistää käytäntöjä. Toimintakulttuurin muutosta on edistetty erilaisilla pilotoinneilla ja toimilla. Perhekeskusverkostoa on rakennettu ja sisältöjä, joka on tosi tärkeä asia, samoin kuin näitä erityisen ja vaativan tason palveluja. Ja ehkä tästä, kun tietysti itse tuossa sote-valmistelussa on ollut tiiviisti mukana, niin vähän myös tulee se ajatus siitä järjestämisen ja tuottamisen näkökulmasta, niin LAPEssa on ollut näitä molempia osa-alueita. Ja kyllä yksi tärkeä asia on tämä tietopohja ja tiedolla johtamisen näkökulmat. Mm. Et meillä on tätä indikaattoritietoa runsaasti, mutta myös sitten se, että asiantuntijatieto ja kokemustieto siihen mukaan, niin meillä on ollut mukava tässä LAPEn osahankkeessa yhteistyössä meidän ammattikorkeakoulun ja osaamiskeskus Sonet-Botnian kanssa tätä rakentaa, että saadaan ihan näitä käytännön työvälineitä myös tämän tiedolla johtamisen eteenpäin viemiseksi. Hyvä. Ja puhutaan kohta tästä vaikka kaikki yhdessä, koska Iirahan nosti esille just tämä, että on paljon tietoa, mutta mistä se löytyy. Et ei voi muuten, se on ihan erittäin tärkeä kysymys. Mutta sitten eteenpäin, Auli Romppainen. Miten on muutettu puolestaan hallinto- ja toimintakulttuuria sitten lapsiystävällisemmäksi? No, Etelä-Pohjanmaalla on pidetty nämä perusteemat, eli osallisuus, lapsen oikeudet, perheystävällinen työpaikka, lapsivaikutusten arviointi. Ne on ollut ne keskeiset teemat, miten sitä on edistetty. Meillä on ollut muutamia pilotteja, joissa sitten esimerkiksi viimeksi, no Lapua on sellainen paikkakunta, jossa on, katsottiin, että osallisuus on semmoinen tärkeä tuleva elementti sitten, että haluttiin tehdä tällainen, valmistaa tällainen lapsen osallisuuden polku. Ja sitten siellä oppilaskuntien keinoin ja avulla niin saatiin järjestetyksi lasten parlamentti ensimmäisenä Etelä-Pohjanmaalla, ja lapsen oikeuksien päivänä siellä oli 100 lasta
ensimmäiseen suuristuntoon kokoontui. Että se oli aikamoinen huikea saavutus. Sitten osallisuus tietysti, se on läpileikkaavasti ollut koko LAPE-teemoissa mukana ja perhekeskuskehittämisessä, mutta erityisesti myös tuolla lastensuojelun ja erityispalveluiden kehittämisessä, että on ollut tällaista yhteiskehittäjyyttä, jotka sitten ulos tulevat tällaisina perhehoidon teeseinä esimerkiksi tai lastensuojelun laitoshoidon käsikirjoina. Lapsivaikutusten arviointia meillä on kehitetty eri puolilla maakuntaa piloteissa ja Järvi-Pohjanmaa Alajärvi voidaan nostaa sillä ihan merkittäväksi ensimmäiseksi pilotoinnin alueeksi, jossa sitten taas ohjeistettiin varhaiskasvatusjohtaja. Siellä tuotti tällaisen esimerkin, mallikkaan esimerkin siitä, miten lapselle täytyy kertoa se, mihinkä hän on päättämässä. Ja sitä on sitten mukailtu myös muuallekin päin, tämmöinen diasarja yhdessä opettajan kanssa käydään läpi. Mitäs muuta meillä? Perheystävällinen työpaikka on meillä tietysti aika isossa roolissa ollut. Meillä iso sairaanhoitopiiri 3300 henkilöstön sairaanhoitopiiristä on edistänyt. Ja sitten meillä on ollut työterveyslaitoksen tämä työelämävalmentajakoulutus, esimiesten valmentajakoulutus. Ja se on ulottunut sitten 7 alueelle niin kuin tulevaan sote-maakuntaorganisaatioon. Ja siellä on ollut myös yrittäjiä mukana. Ai vitsit. Aika moninaista. Aika moista ihan. Ja sen lisäksi täytyy vielä sanoa, että me ollaan Eijan kanssa kierretty 18 kunnasta 13 valtuustoa ja kunnanhallitusta ja puhuttu näistä teemoista sitten luottamushenkilöille hyvin moninaisin, niin kuin sanoin. Selvä. Hyvin, joo. Eija, alatoppari Peltola, sä oot muutosagentti. Sinä, mitä jatkasit? Mitä on tehty, mitä on saatu aikaan? Joo, no mä valitsin teemakseni näitä LAPEen mahdollistamia uusien menetelmien käyttöönottoa ja niiden vaikutusta siinä, että kuinka päästään siihen yhteiseen työhön, joka oli siinä mun otsikossa. Ja tietysti nyt lähtökohtaisesti ajattelen ennen kaikkea sitä sote- ja sivistystoimen yhteyden rakentamista. Eli me on varsin laajasti tartuttu niihin mahdollisuuksiin, mitä LAPE on tarjonnut lähteä tuomaan uusia toimintamalleja ja menetelmiä maakuntaan. Siihen liittyy kasvun tuen, ihmeelliset vuodet, kokonaisuudet, vanhemmuusryhmät, ryhmänhallintamenetelmät. Sitten systeemisen lastensuojeluun on meidän maakunnassa hyvin, hyvin laajasti jo kouluttauduttu. Ja me on pystytty järjestämään lapset puheeksi menetelmäkoulutusta, eli monia tämmöisiä koulutuksia, jotka kohdistuu sekä sosiaalihuollon näkökulmasta asioita katsovaan henkilöstöön, että sitten sivistystoimen ja varhaiskasvatuksen toimijoihin. Ja monissa näissä menetelmissä koulutetaan työntekijöitä tällä hetkellä, jotka niitä tehtäviä ja työtä tekee, mutta myös sitten kouluttajia. Eli mallien levittäminen jatkuu LAPEn jälkeen maakunnassa. Mä pidän sitä hyvin merkittävänä, että kun monenlaisia toimintamalleja saadaan liikkeelle ja uusia tapoja tehdä työtä, niin väistämättä se vaikuttaa siihen arkeen ja se vaikuttaa siihen, minkälaisia palveluja kuntalaiset saa. Eli tavoitteenahan on se, että palvelut olisi mahdollisimman yhteneviä, asiantuntevia kaikille niitä käyttäville ja sitä tarkoitusta tämä asia palvelee ja tietenkin sitten sitä kuntalaisten yhdenvertaisuutta näissä asioissa. No kun sanot näin, niin onko se vanha toimintamalli millään lailla kummitellut siellä taustalla? No totta kai muutosvaiheessa aina lomittuu uutta ja vanhaa, mutta musta tuntuu, että hyvin suurella innolla on tartuttu näihin uusiin mahdollisuuksiin, niitä on otettu myönteisesti vastaan, ja sitten tämmöisiä uusia työn tekemisen tapoja, esimerkiksi jotka liittyy tämmöiseen käsitteeseen kuin monitoimijaisuus, joka LAPEsta nyt ehkä ei vielä tässä rivissä ole ollut esillä, eli siihen, että työmalleihin, jotka vahvistaa asiakkaan osallisuutta siinä oman asiansa hoitamisessa, esimerkiksi asiakassuunnitelman laatimisessa. Mun mielestä vanha on antanut ihan sopivassa määrin tilaa sille uudelle, mitä on tulossa, ja sitä on otettu ihan mielenkiintoista kokeiltavaksi ja vastaan.
Ei, parista esiin nousseesta asiasta ehditään hetki varmaan keskustella, ja yksi on myös asia, jonka Ira mainitsi, eli lapsivaikutusten arviot, niiden tekeminen. Päijät-Häme, Etelä-Pohjanmaa, mitä sanotte, onko tehty ja missä voisi vielä tehdä kenties lisää? Kuka haluaa aloittaa? Joo, mä voisin aloittaa. Me ollaan tehty niitä. Esimerkiksi Orimattilassa toteutettiin Länsi-Orimattilaan niin varhaiskasvatus- ja opetuspalveluista lapsivaikutusten arviointi. Mm-hmm. Eli Ira oli meitä kouluttamassa. Meillä oli näitä lavakiihdyttömiä, joissa Ilkka veti niitä käytännössä. Eli me katsottiin vähän malleja, että missä oli tehty niitä. Sitten toteutettiin itse. Eli tätä mä tarkoitin sitä, että me lähdettiin konkreettisesti tekemään. Ja vielä, mikä tässä oli niinku tavallaan erona siihen, siis ilman Lapea tätä ei olisi ehkä tehty, niinkö, että jotenkin ero ennen ja nyt? Joo, se olisi tehty kyllä, mutta lapset ei olisi osallisena ollut samalla tavalla. Eli nämä toteutettiin sillä tavalla, että siellä päiväkodissa ja koulussa, kun palvelut oli, lasten ehdoilla katsottiin sopivat työskentelymenetelmät. He tuottivat sen oman näkemyksensä siihen palvelukokonaisuuteen. Ja sitten perheeltä kyseltiin erityisesti sitten heidän näkökulmasta myöskin tästä näin. Eli Ilkka voi kertoa ehkä noista muistella laajemmin. Ehkä pieni havainto, Timo kuvasi tosi hyvin tuon pohjan, mutta ehkä semmoinen havainto, että kun näitä oli erilaisia näitä hankkeita, eli jokaisella kunnalla oli vähän oma tämmöinen ihan todellinen keissi, mitä he työstivät. Ja siellä oli niinku urheilukenttiä ja päiväkoteja ja kouluja, erilaista. Niin ehkä sen havaitsin, että se mitä Lapesta oli niinku suurin apu, niin oli nimenomaan sen johtajuuden jotenkin auki kirjoittamiseen. Et kun tämä on uutta toimintakulttuuria ainakin meidän kunnissa Päijät-Hämeessä, niin siinä kohtaa niin oli niin kuin viranhaltijat tiesivät kyllä, että he tekivät niitä aiemminkin, mutta hyvin yksin. Et nyt koottiin työryhmiä, joissa oli sit esimerkiksi tekninen toimija, kolmannen sektorin verkosto mukana tai ja sit sivistystoimi, jos kyse oli vaikkapa tässä keississä nyt urheilukentän työstämisestä. No Auli, sinä puhuit myös näistä, niin kuulostaako samalta tai onko tässä yhteneväisyyksiä vai eroja? No Etelä-Pohjanmaalla on vähän hitaammin lähdetty liikkeelle siinä kyllä, mutta että siellä on luotu mun mielestä maaperää kyllä siihen hyvin mittavassa määrin. Ja se, että nyt lapsivaikutusten arviointia on kirjattu strategioihin kunnissa, muun muassa Teuva esimerkkinä ja sitten osittain Lapualla ja mahdollisesti tulossa myös muuallekin, että se katsotaan tosi tärkeäksi, että se on siellä johdon hyväksymissä strategia-asiakirjoissa. Joo. Ja ennakkovaikutusten arviointi lienee meidän maakuntastrategiaan kirjattuna, jossa se sisältyy sitten lavaus siihen. No sitten tämä tiedon saaminen ja tiedolla johtaminen, niin kuultiin tässä, oliko se Lapualta esimerkki, että mainitsit monia hienoja paikkakuntia. Ehkä se ei ollut Lapua, katsoit kyselemään, mutta joka tapauksessa, onko teillä tietoa, tiedättekö te minkälaisia perheitä teillä asuu, lapsia, minkälaisia nuoria? Tässä oli näitä hyviä esimerkkejä edellisessä puheenvuorossa, niin onko teillä riittävästi tietoa? Kuka haluaa vastata? Ilkka. No mä voisin tuoda tähän muutaman esimerkin. Eli meillä tehtiin Päijät-Hämeessä nyt ensimmäistä kertaa maakunnallinen lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelma. Siinä yhteydessä tehtiin tämmöinen yhteinen tilannekuva ja yhteiset 4 periaatetta, joiden mukaan sitten lähdetään etenemään. Eli ehkä nyt uudella tavalla ollaan tuotu sitä tietoa yhteen ja pureskeltu yhdessä. Ei kukin siiloissamme, vaan kaikki yhdessä ja vielä maakunnallisesti. Ja sitten toinen esimerkki, meillä oli tiedon kohdalla, ollaan tehty tämmöinen dataleikki Mesäätiön ja THL:n kanssa nyt, missä on hyödynnetty tämmöistä kohorttiaineistoa muun muassa, ja sitten vähän katsottu, että miten saataisiin tämmöistä poikittaisaineistoa taipumaan maakunnan tarpeisiin. Ja siinä on ehkä tämmöinen uudenlainen tiedolla johtamisen ajatus. Vähän pureskeltaisiin valmiiksi, koska haaste on se, että tietoa kyllä on, mutta kenelläkään ei ole aikaa kahlata sitä alusta loppuun. Sen pitäisi olla hyvin helpossa muodossa. Se on varmasti näin. Niin mä vielä korostaisin sitä kokemustietoa, että tässä ihan päivänä muutamana tavattiin Aulin kanssa erään kunnan tämmöinen vanhempainryhmä, kehittäjäryhmä. Ja se, että me istuttiin siinä ehkä semmoinen vajaa 1,5 tuntia ja miten paljon me saatiin niin kuin ideoita ja ajatuksia siitä, niin et kyllä niin kuin meillä tässä on vielä niin kuin tosi paljon tekemistä. Ja sitten kuitenkin se tieto on tosi arvokasta, joka saadaan suoraan palvelujen käyttäjiltä. Voi
voisin vielä tehdä kommentoida. Tässä. Joo, ihan. Vielä ehkä korostan sitä Seinäjoen ammattikorkeakoulu ja Sonet Botnian yhteistä tiedolle johtamiseen, lapsen oikeuksiin, tietoperustaisuuteen ja osallisuuteen liittyvää semmoista kokonaishanketta meillä osahankkeena, jossa tuotoksena tulee ihan johtamisen ja kehittämisen ja asiakastyön tueksi opas sieltä ja sitten myös osallisuuden osalta. Et se on aika merkittävä, siihen on koottu nämä tietolähteet kokonaisuudessaan ja se on kyllä semmoinen tosi kätevä, kompakti käsikirja sitten jatkossa ihan käyttöön otettavaksi. Timo. Joo, eli siis ne on minusta tärkeitä, mitä tuolla Etelä-Pohjanmaa sanoi, että me kootaan niin kuin näitä työkaluja ja välineitä. Että esimerkiksi asiakasraadit on erittäin hyvä väline, eli kuunnellaan näitä asiakkaita ja heidän kokemuksiaan. Ja sitten se, mikä niin kuin meillä valtakunnallisesti on niin kuin ongelma, meillä on itse asiassa älyttömästi tietoa, mutta me ei saada sitä ulos. Ja sitten meidän pitäisi päättää se, että mitä me seurataan, minkä tyyppisiä asioita, mitkä on näiden ilmiöiden kannalta niin kuin olennaista. Ja tämä on semmoinen, että jos mä ajattelen vaikka toisen asteen koulutusta, me saadaan niin kuin välittömästi, kun se koulutushaku on tapahtunut, niin dataa, mutta me ei saada sitä järjestelmästä ulos. Miksi ei saada? Sen takia, että meidän nämä tietojärjestelmät ei ole ulospäin toimivia, ne on sisäänpäin heittäviä. Ajatella. Minä ajattelin, että se on joku tietosuoja lauseke, mutta ei ollut tuota. Onpa harmi. Toivottavasti se korjaantuu. Tähän voi vain sanoa. Mutta hei, arvoisat maakunnat tai maakuntien edustajat, olipa tosi hienoa kuulla. Te olette tehneet ihan älyttömästi kaikkea, että asukkaat kyllä kiittävät. Joten annetaanko vielä isot aplodit? Kiitos. Ja hyvät ystävät, se on päiväkahvin aika.